Tervehdys arvoisat katsojat, se on sunnuntain kauppakassi Lidlistä. Siellä on croissanttia paistopisteestä otettuna, banaaneja, ylikypsää saunapalvikinkkua, sitten pastaa, compino fusilli, integraali, specialita italiana. Hommas noin joo. Sitten tuossa lihakeitto, binaattikeitto ja kirjolohikeitto. Noissa on kiva vähän kaloreita, niin noin on hyvin kyllä siinä syötäviä. Reilu kevyt jauheliha, 9,5% rasvaa. Siinä näköjään rasvamäärä taas putonnut alle 10 jo. Että en tiedä mitä noin valkoiset tuolla on, jos ei ne rasvaa oo. Jännitystä on elämässä jälleen. Grillimakkaraa. Ja sitten tätä jäävuorisalaattia, joka näyttää ihan kaalilta, mutta siitä on jäävuorisalaattia. Tää on nyt todettu hyväksi. Voita pitää olla, se on tärkeää. Sitten appelsiin mehua. Tummaa makaronia. Maitoa ja maitovalmistetta ja tomaattia. Sitten tonni kala oliiviöljyssä ja ananaspaloja. Eli tämmönen sunnuntaikauppakassi, ettei nyt mitenkään maailmaa mullista, vaan sitten tuli vielä ilmaiseksi tommosia raparperin nippuja. Niistähän tulee raparperi soppaa. Saattaa tulla jopa video. Video niin raparperi kiisseli valmistuksesta. Saa nyt nähdä, että se vähän riippuu miten tässä roikkuu. Joo, ei mitään muuta. Tässä tämän kerran sunnuntai.